Bilar 99e on yksi Suomen nopeimmin kasvavista autokauppaketjuista. Tänään me katsotaan, miten Bilar 99e on pystynyt nopeuttamaan auton siirtoja jopa 23,5% viimeisen 10 kuukauden aikana. Meillä on 2 vierasta, Jari Salonen, Bilar 99en jälkimarkkinointipäällikkö ja Olli Juhola, Bilarin Tampereen myymälän myyntipäällikkö. Kiitos kysymästä. Meillä menee tällä hetkellä oikein kivasti, vaikka toki ei saisi liikaa kehuskella. Me ollaan tässä syksyn mittaan tehty tyytyväisyysmittausta työntekijöille, Great Place to Work, ja 90% meidän työntekijöistä sanoo, että ollaan huikea työpaikka. Ja asiakastyytyväisyyden osalta niin meillä on vuoden ollut tämmöinen Olet meille tärkeä teema. Sitä myöten ollaan saatu asiakkaalta hyvää palautetta meidän toiminnasta. Että oikein kivasti tällä hetkellä. 2015 vuonna niin perustajat on miettinyt semmoista massasta poikkeavaa nimeä, ja mikä sen parempi kuin Bilar suoraan Pirkkalasta. Ja 99 on kuvannut silloin sitä, että tehdään järkihintaista kauppaa. Et palautetta, mitä ollaan saatu asiakkaalta, ketkä meillä käy, ja kaikki, ketkä on meidän pisteessä käynyt vierailemassa, niin voi kyllä todeta, että erilainen autokauppa kyseessä, ja pyritään toimimaan niin, että asiakkaat tulee meille aina hymyssä suin ja lähtee myös. Että varmasti se, että kohdataan kaikki sellaisena kuin kukin on, niin henkilökunta, asiakkaat ja yhteistyökumppanit. Ja kasvun tietysti mahdollistaa meidän sitoutunut henkilökunta ja sitten asiakkaat. Että pelkästään ilman heitä ei tässä varmasti oltaisi. Meillä pyritään aina löytämään asiakkaalle ratkaisu, oli sitten tilanne mikä tahansa. Että jos tarvitaan auto huomiseksi Inariin, niin kaikki me tehdään, että auto siellä sitten perillä on. Bilar 99 perustettiin vuonna 2015, ja sen jälkeen nopeus autokaupassa on ilman muuta kiihtynyt. Siinä missä alkuvaiheessa aikaisemmin asiakas tuli paikan päälle tutustumaan autoihin ja niitä vertailtiin ja koeajettiin, niin tänä päivänä suurimman osan siitä tiedosta saat jo valmiiksi netistä, ja se vertailu tapahtuu pääosin siellä kotona sitten ennen kuin ollaan myyjään yhteydessä. Ja myyjälle se ilman muuta näkyy, että asiakkaat on huomattavasti pidemmällä siinä ostossa ja yhteyttä ottaessa. Ja silloin käydään sitten lävitse sitä, että millä tavoin se kauppa tehdään ja miten se auto sitten toimitetaan. Ja valittiin Bilaco, koska meissä on toimijoina kummassakin hyvin paljon samaa raikkautta. Että pyritään siihen, että asiakas saa palveluja ja pyritään löytämään ratkaisut siihen asiakkaan ongelmiin. Ja Bilaco on yhteistyön jälkeen mahdollistanut meille tosi paljon semmoisia kuljetuksia, mihin esimerkiksi meidän omat kuljettajat ei ole pystynyt, että on ollut jo keikkakalenteri täynnä. Logistiikan merkitys on muuttunut mahdottomasti niin kuin viimeisen 5 vuoden aikana. Että ennen oli tapana, että asiakas kontaktoi myyjän vähän ilmoittaakseen, että milloin tulee paikan päälle katsoa autoa, mutta nykyään valtaosa autoista viedään samalle illalle tai seuraavalle päivään jo asiakkaalle kotiin, että pystytään vastaamaan ongelmiin arjen keskellä parhaan mahdollisen tavan mukaan. Panostetaan Bilarilla toimituksiin hyvin paljon sen takia, että meillä on palvelu hyvin paljon keskiössä. Halutaan vastata tarpeisiin ja ongelmiin parhaan mukaan, niin monesti asiakas yllättyy, kun pystytään lupaa toimitus samalle illalle tai seuraavalle päivälle. Että siihen pyritään, että asiakas lähtee tyytyväisenä. Se kulkee hyvin käsi kädessä sen kanssa. Bilar näkyy nykyään arjessa sillä tavalla, että paikalliset kuskit, ketkä tässä alueella toimii, niin alkaa olla tuttuja, juodaan kahvia tässä päivittäin. Ja molempien toimintatavat alkaa olla molemmille tuttuja, että meillä on sitten omia niin kuin kotiin toimituksiin liittyviä ohjeita kuskille, niin alkaa tulla jo niin kuin selkärangasta kuskellakin, että mukava aloittaa uudet tässä. Bilan kanssa yhteistyö on ollut hyvin sujuvaa, että jos on tullut ilmi jotakin ongelmia, niin ollaan yhdessä tuumin niitä kehitetty ja ratkaistu ja saatu apua myös sitten, mitä ongelmia meillä on myynnin sisällä ollut täällä arjessa, niin saatu tukitoimista hyvin nopea apu niihin kaikkiin. Mitä hyötyä näen siinä, että ollaan keskitetty ajoja Bilalle, on se, että ne
kuljetukset, mitkä menee Beelan kautta, niin on tosi hyvin ennustettavissa ja kuljettajat on nykypäivänä tosi ammattitaitoisia, että hienoa työtä on tehty myös Beelan talon sisällä, että saadaan ammattitaitoinen palvelukokemus myös asiakkaan paikan päälle. Tosiaan itsellä päivittäin ei enää Beela ole käytössä, mutta koulutan uusille myyjille ja myyjäporukalla on päivittäin käytössä, että tilauksen tekeminen itsessä on tosi helppoa ja nopeata. Valitaan toimipisteiden välinen siirto tai sitten, että meneekö suoraan asiakkaalle. Laitetaan numero, että kuski voi olla suvuyhteydessä sitten kaikkia toimitukseen liittyviä asioiden välillä. Ja klikataan mistä menee mihin, vaikka tilataan Tampereelta meille Malmille. Asiakas asuu Helsingissä, haluaa noutaa Malmilta, koska ajoneuvo voi noutaa heti. Täällä näkyy saman tien toimitusarviot, milloin on viimeistään perillä. Klikataan auton tiedot, että kuski tietää, mitä autoa tulee hakemaan. Onko sähköauto vai ihan perinteinen polttomoottoriauto. Tilaaja saa laittaa ohjeet kuljettajalle varmiiksi, jos ei halua vaikka WhatsAppin keskuudessa toimia. Ja tilauksen lopussa näkee heti hinnan, että mitä se kuljetus maksaa. Että saa saman tien hinnan ja se on kiinteä, että se ei siitä enää muuta. Beelan avulla Beelar 99e on pystynyt parantamaan logistiikkaansa merkittävästi. Vuoden 2024 aikana Beelan toimittamien siirtoajojen määrä on noussut 27,5% ja keskitoimitusaika on lyhentynyt 23,5%. Tämä tarkoittaa, että autot saapuvat asiakkaille nopeammin kuin koskaan aiemmin. Tulevaisuus näyttää raikkaalta ja valosalta. Pidetään fokus siinä, että meille tulee edelleen ja meiltä lähtee edelleen Suomen tyytyväisimmät asiakkaat.